No, olisiko letut hyvää mökkisafkaa? Koska vieraissa ollaan, käytetään tämmöistä. Eli käytännössä pussi sekoitetaan 6 desi kylmää vettä. Ja sinne vaan. Ja vesi perään. Sitten vaan kaikki sekaisin. Ja kun on valmista, niin peitetään. Yksi tärkeimmistä asioista lettutaikinassa on turvotus. Se muodostaa muun muassa ne pitsit sinne reunaan. Koska on kesä, kannattaa letut valmistaa ulkona. Koska kyse on letuista, totta kai ne halutaan tehdä muurikalla. Ja ennen kuin aletaan paistaa, niin katsotaan pienellä määrällä rasvaa, että miten se reagoi tuohon. Se näyttää olevan tarpeeksi kuuma, niin valmistellaan taikin. Mä yleensä teen niin, että mä kaadan silleen useampaa kohtaa ja levitän jälkeenpäin. Ja sit niin kuin vaan tosta noin ihan kevyesti. Ei se niin vaikeeta tai tähtityötettä ole. Kun lettu on hiukan paistunut, lisätään voin reunalle ja riikutaan sitä reunaa pitkin. Se antaa makua. Ja totta kai käännetään. Vähän epätasainen, mutta eka on hyvä. Sitten voitaisiin syödä. Ja siinä se olisi. Sitten vaan tästä näin.